aurinkokunnan tarkastelua varten löytyy monta eri sivustoa. Tässä eräs. Tässä planeetat ovat suurempia kuin todellisuudessa. Tässä taas näkymä, ja tämän avulla voimme löytää planeetat ja tähdet taivaalla. Voit klikata eri planeettoja ja saat enemmän tietoa näistä. Vastaavanlaisia on saatavissa myös iPadille ja muille tablet-tietokoneille. Tässä voit liikutella iPadia ja näet, missä suunnassa tietty tähti on. Jos kytket päälle kameran eli augmented realityn, voit nähdä ihan tarkalleen, missä tietty tähti on. Tässä etsin kansainvälistä avaruusasemaa, ja se näkyy olevan horisontin alapuolella, joten sitä en pysty näkemään. Juuri horisontin yläpuolella on eri planeettoja. Avaruusasemasta on paljon erilaisia sivustoja. Tämän avulla voin tarkastella, miltä se näyttää ja minkälaisia osia siinä on. Seuraavalla sivulla on interaktiivinen 3D-kuva. Tässä voin liikkua avaruusasemassa, katsoa jakasuuntaan ja kuunnella englanninkielisiä videoita, joissa selostetaan, mitä juuri siinä osassa tehdään. Voit liikkua itse 3D-kuvassa tai käyttää oheista piirrosta. Tämän sivuston avulla voit nähdä reaaliaikaisen webbikameran avaruusasemalta. Kuuntelet myös reaaliaikaista radiokeskustelua, ja tässä astronautit keskustelivat tempauksesta, missä maassa olevat voivat tilata kuvia satelliitin avulla. Tässä toisessa nähdään taas webbikamerakuvaa ja nähdään kartalla, missä päin avaruusasema juuri nyt liikkuu. Tämä video on nopeutettu. Todellisuudessa avaruusasema kiertää maan 1,5 tunnissa. Tässä voimme kuunnella radioasemaa, joka kuuluu avaruusasemalle asti. To southwesterly, 15-20 kilometers per hour, turning southerly in the evening. For Thursday, we'll have a cloudy day, a minimum 17 tonight, and maximum 26 for tomorrow. Cloudy, 20%.